Opetellessaan murtolukujen yhteenlaskua tämän appletin avulla oppilas voi tutkia graafista ratkaisua painamalla lisää nappulasta, jolloin murtolukujen graafiset esitykset siirtyvät samalle janalle. Tältä janalta on nyt yhteenlaskun tulos jo luettavissa, mutta se ei välttämättä vielä avaudu oppilaalle. Oppilas voi laventaa murtolukuja täältä plus-näppäintä painamalla, ja aina kun laventaminen suoritetaan, tänne tulee näkyviin, kuinka lavennus tapahtuu ja mikä on lavennuksen lopputulos. Ja samaan aikaan täällä lavennuksen seurauksena tulee lisää laatikoita. Ja nyt vieläkään nimitteet eivät ole samat, joten jatketaan laventamista täällä. Ja huomataan, että tänne tuli lisää laatikoita ja täällä näkyy lavennuksen lopputulos. Ja näin jatketaan, kunnes nimitteet saadaan täsmälleen samoiksi. Ja tässä vaiheessa, kun nimitteet ovat samat, niin lopputulos voidaan tarkistaa täältä. Eli meillä on näitä välejä täällä yhteensä 12 20 ja näitä vihreitä 10 20. Joten lopputulos on 22 kautta 20. Matemaattinen ratkaisu voidaan saada näkyville painamalla näytä laskut. Ja täällä lopputuloksena on se sama 22/20, mutta sieventämisen jälkeen tulos on 11/10.